Tällä videolla käyn läpi tabulatuurin soittamista. Ja tabulatuuri on vuosisatoja vanha nuotinnostapa ja edelleen hyvin käyttökelpoinen, koska se on tosi kätevä siitä, että tabulatuuri kertoo sulle heti, miltä kieleltä ja mistä välistä siellä kitaran kaulalla sun tarvitsisi painaa. Ei tarvitse tietää, että jaha, tuossa on C, tuolla on H, tuolla on D, vaan tämä tabulatuuri kertoo sulle sitten, mistä soittaa. Täällä alemmassa kuvassa kitara olisi niin, että jos olisi sulla soittoasennossa, niin täällä olisi se itseäsi lähinnä oleva, eli ylimpänä oleva, mutta soinniltaan matalin E, A, D, G, H ja ylempi E, joka olisi sitten lattiaa kohti. Ja samalla lailla sitten täällä tabulatuurissa ne kielet menee E, A, D, G, H ja E. Toi pieni numero tarkoittaa sitä, monennesta kuin välistä täällä kitaran kaulalla sun tarvitsisi aina painaa. Eli tuolla kun on ykkönen, painetaan H-kieleltä ykkösvälistä. Nolla tarkoittaa, että vapaata kieltä, eli tuolla nyt näkyy täppä nollan kohdalla, mutta sun ei tarvitse tietenkään tehdä muuta kuin nostaa sormi pois kaulalta. Ja tuolla sitten on kolmosväli. Kuunnellaan, kun kone soittaa ja samalla pääset seuraamaan sitten, että miten täällä tämä pallura liikkuu. Eli se on se paikka, missä sun vasen käsi pitäisi aina painaa. Ja sitten täällä ei nyt kuvassa näy, mutta täällä olisi se akustisen kitaran ääniaukko tai sähkökitaran mikrofonit. Ja sitten täältä se oikea käsi näppäisi aina sitä kieltä, millä niitä numeroita on. Ykkösväli, vapaa, ykkösväli, kolmosväli. Ja sitten vaihdetaan kieltä, nyt. Samat periaatteet toimii myös basson tabulatuurissa, mutta nyt niitä viivoja on vain 4. Koska bassossakin on 4 kieltä, E, A, D, G. Ja täällä ensin otetaan vapaata A-kieltä, sitten mennään F-kielelle ykkösväliin, kolmosväliin ja palataan A-kielelle. Kuunnellaan. Ja yhtä lailla ukulelessa 4 kieltä, 4 viivaa ja numerot osoittaa, mistä välistä painetaan. Sitten vaan treenailemaan.